Moi! Tervetuloa mun pukeutumisnurkkaukseen. Mä ajattelin, että mä tuon teidät heti tänne. Täällähän nämä kaikki mun ihanat asukokonaisuudet syntyy. Mä lupasin avata teille ovet paitsi mun vaatekaappiin, niin myöskin mielenmaisemaan, mikä liittyy omaan pukeutumiseeni. Ja ei me oikein voida aloittaa mistään muusta kuin mustasta mekosta. Ja mä tiedän, että mua vähän paremmin tuntevat, jotka tätä nyt sitten katsovat, niin heitä hymyilyttää heti, että no niin, tästähän tuli tosi pitkä blogisarja sen takia, että nyt kun mä puhun mustasta mekosta, niin siinähän se oikeastaan kaikki olikin. Ja täytyy myöntää, niin se vähän on. Eli musta mekko on mulle semmonen hyvinkin perusvaate. Mun tyylin ja pukeutumisen ihan niitä kulmakiviä. Aina silloin, kun mulla on semmoinen olo, että mä en oikein tiedä, mitä mä laitan päälle, niin varmastikin haen tuolta kaapista mustan mekon. Ja myöskin silloin, kun mä kaipaan oikein semmoista itsevarmuutta ja luottavaisuutta ja semmoista tiettyä tyylikkyyttä, niin silloin musta mekko on mun ratkaisu. Mä innostuin mekoista ihan yksistään jo abivuonna ja sen jälkeen ne on oikeastaan olleet mun kaapissa se perusvaate, vähän samalla tavalla kuin monelle muulle on ehkä sitten ne farkut tai jokin neuletakki tai tunika tai muu. Mutta en mä heti pukeutunut mustaan mekkoon. Mulla on sellainen mielikuva, että ne ensimmäiset mekot, mitä mä itselleni tein, niin oli paitsi aika lyhyitä, niin myöskin sitten enemmänkin pastillin värejä. Sen jälkeen, kun musta mekko ja musta ylipäänsä värinä on mun vaatekaappiin tullut, niin ei se oikeastaan sieltä väistynyt. Mä itse ajattelen niin, että meillä pitäisi olla aina yksi semmoinen perusväri, johon meidän on helppo yhdistää kaikkia muita vaatteita ja sillä tavalla saadaan aina, jos ostetaan jokin värikäs vaate, niin saadaan se helposti sulautettua sinne omaan kaappiin ja löydetään jotakin, mitä yhdistää. Ja mulle musta on se väri, mihin mä yhdistän kaikki muut värit. Mutta joo, vähän mulla on semmoinen olo, että tästä tulee puolustuspuheenvuoro siitä, että minkä ihmeen takia mä oon aina ja ikuisesti mustassa mekossa. Kuten todettua, se on mun turvavaate. Se on semmoinen vaate, johon mä voin luottaa aina. Ja tuossa äsken itse laskin, niin mulla kaapissa on tällä hetkellä 16 erilaista mustaa mekkoa, vaikka mä oon just äsken ne karsinut mahdollisimman minimiin. Ja se hassun juttu siinä on se, että mä en itse koe, että mulla on 16 samanlaista vaatetta, vaan niihin jokaiseen liittyy erilainen fiilis. Ja mä laitan jokaisen mustan mekon eri syystä päälle. Esimerkiksi tämä, mikä mulla on nyt päällä, niin tämä liittyy mulla hyvinkin vahvasti kesään. Mä en ole välttämättä kesällä semmoinen mustiin pukeutuja ihan niin voimakkaasti, että jopa mun vaatekaapissa mustat mekot saavat hyvin ansaitun kesäloman siinä vaiheessa, kun kesäkuu koittaa. Mutta sitten toisaalta musta on ihana ottaa ne elokuussa taas uudestaan sieltä käyttöön. Mutta tää on semmonen mekko, mitä mä käytän kesällä. Ja itse asiassa tänään tuolla ulkona on niin ihanan kesäinen ilma, että siellä voi hyvinkin mennä jo hihattomassa. Ja sen takia mä oon lähdössä tuossa kohta kaupungille, niin mä ajattelin, että tämä voisi olla siihen tilaisuuteen hyvä vaihtoehto. Jokaiseen mustaan mekkoon liittyy joku oma story. Ja se story muotoutuu viimeistään siinä vaiheessa, kun mä laitan sen mekon ensimmäisen kerran päälle. Ja sen takia mulla on paljon mekkoja, jotka on erityisesti bilekäyttöön sopivia, sitten toisaalta bisneskäyttöön sopivia. Ja mikä tässä on kummallisinta, niin ihan sellaisia juhlavia mustia mekkoja mulla ei ole kauhean montaa. Kunnon juhlahan mä jostain kumman syystä haluankin laittaa väriä päälle niin paljon kuin mä rakastankin pikkumustia noin niin kuin ajatuksena. Musta mekko on mun mielestä myöskin erityisen käytännöllinen. Mä oon jostain syystä aina yhdistänyt mekkoon ylipäänsä käytännöllisyyden. Mulla on siinä jostain syystä paljon vapautuneempi olo kuin vaikka housuissa. Ja mulla on semmoinen fiilis, että mä pääsen helposti liikkumaan ja toimimaan ja tekemään. Plus sitten, että mä oon aina todella tyylikkään näköinen riippumatta siitä, minkälaiseen tilanteeseen mut heitetään. Ja se käytännössä liittyy myöskin tietysti tuohon väriin. Eli paitsi, että musta on helppo yhdistää kaikkia muita värejä, se hoikentaa. Eli silloin sen takia mulle tulee itselleni semmoinen olo, että mä oon semmoinen pitkä ja hoikka. Ja se mielikuvana jo auttaa tosi paljon siihen, että kantaa itseään tyylikkäästi. Mutta sen lisäksi sinähän ei näy niin helposti lika, ei näy rypyt. Ja etenkään kun mä käytän hyvin paljon trikoomekkoja. Eli voisi ajatellakin niin, että se mun pukeutumisen peruskulmakivi ei olekaan ihan vaan musta mekko, vaan se on nimenomaan musta trikoomekko.
muutama vuosi sitten mä päätin, että itse asiassa mä voisin luopua näistä mun mustista trikoomekoista ja ajattelin, että nyt etsitään uudestaan jotain semmoisia tosi ryhdikkäitä, vähän kotelomekkomaisia, jotka on niin kuin ehkä perinteisesti yhdistetty eleganttiuteen ja bisnesmaailmaan ja niin edespäin. Käytännössä mä aika nopeasti huomasin, että mä en viihdy niissä. Ja se suurin syy on se, että tuommoisessa kankaisessa mekossa on aina tosi tiukka vyötärö, koska se kangas ei anna periksi. Ja samaan aikaan mä huomasin ja tajusin, että kaikki semmoiset puristavat elementit tässä vatsan päällä on semmoisia, mitä mä kaidan. Ja se on varmaan ollut itse asiassa yksi semmoinen alitajuinen syy, minkä takia mä oon mekkoihin ja just rikomekkoihin sitten siirtynyt, että esimerkiksi housuissa, niistä on aina se vyötärökaitalle, joka helposti painaa ja puristuu ja luo niitä jenkkakahvoja ja muita, ja sen takia mä en ole niissä niin samalla tavalla viihtynyt. Trikoista, niissä on tosi paljon laatueroja. Ja ihan tässä viime aikoina, viimeisten vuosien aikana, niin mä oon itse huomannut, että se kaikkein paras trikoo on tällainen ohut ja ehkä vähän kiiltävä. Sellainen trikoo, minkä mä oon aikaisemmin jättänyt kauppaan. Mä myönnän, että vieläkin aina kun mä otan niitä sieltä rekistä, niin mä mietin, että oh no, eihän toi voi olla toimiva, koska sieltä ihan varmasti silloin näkyy sen ohuuden ja sen kiiltävyyden takia ihan jokainen muhkura ja makkara ja kaikki muut. Mutta käytännössä ne on yleensä sen verran napakampia ne neulokset, että se itse asiassa se mekko muokkaa mua eikä päinvastoin. Eli jos mulla on pehmeä trikoomekko päällä, niin se helpommin menee sinne jokaiseen kurviin mukaan korostaen niitä, kun sitten taas tämmöinen ohut, laadukas trikoo, niin se muokkaakin enemmän sitä mun kroppaa. Eli kun tämmöistä ohutta trikoota ostaa, niin kannattaa kiinnittää erityisesti huomiota laatuun. Ja mä luulen, että ei tarvitse kovin montaa mekkoa sovittaa, kun alkaa huomata eroja eri mekkojen välillä ja kankaiden välillä. Eli rupeaa tuossa semmoinen intuitiivinen fiilis siitä, että okei, tämä todennäköisesti säilyy käytössä parempana, ei tule lösähtämään ensimmäisessä pesussa ja toisaalta ei nukkaannu, ei menetä värejään ja myöskin tukee sitä meidän kroppaa. Ja se on muuten tosi jännä juttu, että on 2 vaatetta, minkä olen huomannut tässä vuosien varrella. On 2 vaatetta, missä erityisesti se, että laittaa vähän enemmän rahaa kiinni niihin, niin saa huikeasti enemmän laatua. Ja se toinen vaatekappale on trikoomekko ja se toinen on farkku. Ja molemmat varmaan semmosia, joista lähtökohtaisesti ajattelet, että noista mä en halua maksaa ihan niin paljon. Jos te olette kerran laittanut semmoisen 150 farkun jalkaan, niin kovin helposti ei enää sinne 340 farkkuihin palaa. Ja kyse ei ole yksin vain siitä suunnittelusta ja kaavoituksista, jotka nekin paranee, ja totta kai ompelun jälki on ihan toisenlainen, mutta myöskin siitä kankaasta. Ja se kangas on hyvin pitkälle se, joka määrittää, että kuinka kauan se vaate kestää meillä käytössä ja kuinka ryhdikäs se on, kuinka tyylikäs se on sitten vuosienkin jälkeen tai ainakin useampien käyttökertojen jälkeen. Nämä mustat mekot on mulle niin perusvaatteita, että näihin mä tosi mielelläni laitan rahaa kiinni vähän enemmän. Esimerkiksi tämä mun päällä oleva mekko on semmoinen 120-150 maksanut. Ja sen lisäksi mulla on sitten kaapissa noita bilemekkoja. Ja ne on ehkä enemmänkin semmoisia muutaman kympin maksaneita. Ja niissä mä ihan tietoisesti ajattelen, että mä tuun käyttäneeksi niitä vain muutaman kerran, joten mä en välttämättä halua laittaa niihin rahaa samalla tavalla kiinni. Nämä mustat mekot on semmoisia, mitä mä ostan aina kun mä löydän. Vaikka mä en välttämättä just sillä hetkellä varsinaisesti sellaista tarvitsisi. Ja tää kevät on ollut itse asiassa erittäin hyvä esimerkki siitä, että aina mustat mekot eivät ole muodissa, vaikka ne klassikkoja ovatkin. Eli on ollut tosi vaikea löytää ylipäänsä mekkoja ja varsinkaan mustia mekkoja. Ja mä oon kuitenkin voinut tämän oman perusvaatekaappini avulla pukeutua myös tänä keväänä oman tyylini mukaisesti. Siitä huolimatta, että se ei ole ollut se ihan kuumin hotti juttu tuolla kaupoissa. Sitten on olemassa vielä yksi erityinen syy, minkä takia nämä mustat trikomekot on mun mieleen. Ja se on istuvuus. Mulla on itse asiassa erittäin lyhyt selkä. Ja se tarkoittaa sitä, että monessa valmisvaatteessa, mekossa, jakussa tai takissa, niin selkäosaan tänne ylös jää semmonen ikävä pussi.
Ja se on sen verran ikävää, että vaikka mä yleensä on sitä mieltä, että mä en niin välitä, mitä tuo selässä tapahtuu, koska mä en itse sitä näe ja aika harvoin kukaan mua kaupungilla pysäyttää ja sanoo, että hei, korjas tyyppi sun selkäsi. Mutta se on jotenkin semmoinen ikävän tuntuinen ja tietysti varsinkin neuletakkien alla, niin kyllä se sieltä semmoisena kyhmynä näkyy. Trikomekoissa mä saan yleensä selään istumaan paljon paremmin, eli ne muokkautuu sen verran paremmin päälle. Sen lisäksi näihin trikomekkoihin hyvin usein kaavoitetaan ja tehdään tämmöisiä erilaisia laskoksia, fraperauksia ja rypytyksiä. Ja ne on itse asiassa erittäin imartelevia hyvin usein. Ja esimerkiksi tässä mun mekossa on vyötäröllä ja vatsan päällä sellainen laskostus, joka paitsi nyt luo mulle sitä vyötäröä, niin sopivasti peittää vähän vatsaa. Ja se jujuppiilee siinä, että kun mä näen oman peilikuvan ja mä hyväksyn sen peilikuvan, mä näen siellä, että siellä on se vyötärö, niin sehän auttaa mua sitten kantamaan omaa kroppaani ja sitä vaatetta paremmin. Ja tiedostan myös sen, että nimenomaan nämä rypytykset on sellaisia, mitkä hyvin moni meistä jättää helposti sinne rekkiin ja kauppaan, eli ei oikeastaan edes soviteta, koska ajatellaan, että tässä on enemmän kangasta. Silloinhan sehän täytyy niin kuin ikään kuin lihottaa, sen täytyy suurentaa meitä. Mutta näissä tapahtuu ihan päinvastainen ilmiö. Eli nämä on just niitä optisia illuusioita, mitä hyvällä, istuvalla, hyvin kaavoitetulla vaatteella voidaan luoda. Mä mielelläni esittelen teille muutaman mun semmonen luottomekon. Ja nämä on juuri semmosia erittäin hyvälaatuisia mekkoja, joita mä voin käyttää todella monessa eri tilanteessa. Tää esimerkiksi löytyi tuossa vuosi sitten Wien-mallistosta, saksalaisen Wien-mallistosta. Erittäin ihana, ohut, mutta kiiltävä trikoo. Ja tämän juju löytyy täältä kauluksesta. Eli täällä on sekä kauluksessa on laskoksia, jotka pienentää mua vähän tuolta yläosasta, että sitten vatsan päällä on laskoksia ja rypytyksiä, jotka sitten taas puolestaan peittää vatsaa. Ja 3/4 hiha, se on jännä juttu. Se tuo aika ihanalla tavalla aina painopisteen tuohon vyötärölle. Eli se on semmoinen, mitä mä sanoisin, maailman edullisin laihdutuskuuri. Mutta sitten 3/4 hihaa tekee sen, että mä en välttämättä tarvitaan kanssa neuletakkia tai jakkua edes talvella päälle. Ja en kuitenkaan aina halua esimerkiksi bisnestilanteissa niin omia käsivarsiaan niin paljastaa. Erittäin hyvä ratkaisu siihen. Ja tämä on semmoinen mekko, jonka mä voin yhdistää hyvin moneen eri tilanteeseen. Eli pikkasen juhlavampi korkkari, niin mennään ihan teatteriin, vaikka siitäkin vielä vähän juhlavampaan tilaisuuteen, bileisiin. Ja sitten taas, miksei tähän voisi laittaa jopa tänä päivänä sneakersin, eli tennarin. Kuulemma niin parisittareet tekevät. Ja mä en ole itse siihen tyyliin päässyt mukaan, mutta mä voin hyvin kuvitella, että se arkipäiväistää aika ihanasti näitä niin sanottuja pikkumustia, mitä meidän kaapista on hyvä löytyä. Toki laittamalla tähän sitten vaikka joku värikäs neuletakki, mä suosisin silloin pitkää neuletakkia, lähes saman pituista kuin tämä itse mekko on, niin sillä saa taas yhdenlaisen yhdistelmän aikaa ja saa sitä muuta väriä päälle. Sitten esimerkki ihan tämmöisestä niin kuin bilemekosta. Eli tämä on ostettu bile-tarkoitukseen ja se pääasiallinen ero tulee tässä kaulaukossa. Eli tämä on sen verran paljon avonaisempi, että mä en ihan arjen erilaisiin tilanteisiin sitä laittaisi päälle. Ja vaikka mä kuinka laittaisin sinne jonkun topin alle tai muuta, niin mä en käytännössä tästä saa niin formaalia ja niin korrektia, että tämä arjen ja liike-elämän tilanteissa sitten toimisi. Mutta ihana bilemekko ja hyvinkin napakkaa mustaa jerseytä, eli tämä myöskin pysyy hyvin kuosissaan ja kun se on pikkasen semmoinen puristava jo itsessään, niin se tietysti muistuttaa siitä, että niin sitä vatsaa voisi vetää vaikka sisään ja ryhtiä kohentaa ihan itsekin, että mekon ei tarvitse kaikkea tehdä sitten itse. Kyllä mut löytyy täältä tämmöinen vähän perinteisempi kotelomekko, olkoonkin, että tässä on pieni hiha, joka kyllä niin kuin toimii paremmin vielä bisnestilanteissa, mutta tämä mekko on erityisesti nimenomaan työkäyttöön. Ja erityisesti semmoisiin käyttöihin, kun mun pitäisi ehkä muuten laittaa jakkupukua päälle, niin tämä on se mun ratkaisu sen jakkupuvun sijaan. Tässä ei ole niin mukava olla, koska siinä on hyvin vähän elastaan ja erityisesti tässä ei ole sen takia mukava olla, että tämä vyötärö on tosi tiukka.
Se kyllä muistuttaa silloin koko ajan olemassaolosta ja siitä, että kovin paljon ei pääse esimerkiksi selkää pyöristelemään ihan sen takia, että alkaa ottaa se vyötärönauha kiinni. Tämä laitan silloin, kun mä haluan olla tosi formaali, semmoinen vähän kylmäkin ehkä. Ehkä niihin tilanteisiin, kun moni sanoo, että mä haen jakkupuvusta semmoista uskottavuutta, niin mä haen ehkä sitten tästä mekosta sitä uskottavuutta. Tämä on semmoinen myöskin kunnioitusmekko. Eli jos mä tiedän, että mä oon menossa semmoiseen tilaisuuteen, jossa voi olla, että joku katsoo trikoomekkoa niin laadukas kuin se onkin, niin vähän pitkään, niin tämä on sitten se ratkaisu. Nämä neuletakit on muuten niitä, millä mä kovin usein arkipäiväistän sen muuten joskus vähän juhlavalta tuntuvan mustan mekon. Ja tänä keväänä erityisesti mä oon arkipäiväistänyt niitä tällaisilla nuden värisillä neuletakeilla. Tästä väristä sitten enemmän seuraavalla kerralla. Mä olen käymään kaupungilla, tekemässä vähän ostoksia, katsomassa asiakkaalle sopivia vaatteita. Eli täytyy laittaa jotkut mukavat kengät jalkaan, siksi mä ajattelin, että mä laitan tällaiset ihan perussandaalit, niin kuin huomaatte, sävyyn kuitenkin. Nämä on kuitenkin semmoista, jotka vähän arkipäiväistää ja tekee rennommaksi tätä mun asukokonaisuutta. Tää oli mun mustan mekon tarina. Mikäköhän mahtaa olla sun turvavaate? Semmoinen, jossa sä tunnet olosi hyväksi ja turvalliseksi ja luottavaiseksi. Ja jossa sä kuitenkin tiedät, että sä näytät todella hyvältä. Nähdään taas pian.